Tässä näemme ensimmäisen tanskalaisen kolmiloikan olympiafinalistin. Ja katsokaa tätä asennetta. Hänellä on pitkä liuku, erittäin pitkä liuku, upea ponnistus. Hän pääsee kolmannella, 15.80, identtinen tulos japanilaisen pituus kolmilhyppääjän kanssa. Aivan huikea olympiafinaali. Ja nyt näemme kuvaruudun. Jopa 6-4 menee tästä tilttiin. Nämä tulos on hämmästyttävä tällä hetkellä. Kisajärjestettävät ovat uudestaan mittaamassa tulosta. Voivatko he jakaa ensimmäisen kolmiloikan kultamitalin?